Aina paljon vahvempi siihen. Tää oli kyllä kahdettiin. Mä en ollut pelannut ihan tornia, kun sitten tornia. Kyllä, kyllä, kyllä. Että tää oli tuolta C1, tota niinku... varmasti huono fiilu mulla. Oikeassa on nyt melkein parhaat kun takaa situlta, niin se osoittaa, että se oli huono fiilu. Vähän mun pitäisi tässä pelata, kun tosiaan tilalta. No tää kuitenkin mukaan tulla tonne. Niin, tota... Oikein pari tiedellä ihan noin. Tämä on vaikea edes. Tämän tilalta, jos vaan mahdollista, niin tekis mieltä pelata jotain muuta. Se tornien kaksi. Ja katsoa yksi. Siinä mitään järkeä. Se taitaa olla kyllä. Tosiaan se, silloin täällähän täytyy tähän lyödä sotilaalla takaisin, mutta se on varmasti mahdollista. Okei, kurja ei kaksi. Aika jatkoa. Näyttää paremmalta. No, tämä nyt on varmaan hyvä musta, että tätä pitää pelata se. Joo. En tärkeästä pelata pieni. Mutta on tässä kyllä niin oma paha tuukas, kyllä mustaa torni B1. Kiitko. Tässä on vaihtunut, no, missä tapahtuu tuota. Tässä on problem. Niin. No, se on kai pakko syödä ja sä lyöt tänne ja hetkinen muuten. No, siis varmaan mitä täällä voi. Sitten ei syödä ja leikäs jäät, sieltä nää on saukia. Ja pitää kyllä me paljon fennottaa raaksi. Joo. Se saattaa tietysti sopiosasemman rikki, mutta toisaalta hyvää lähetin joutusta antamaan. Joo, tota ei mielelläänkään antaa sitä lähetin. Ei sitä pakko vielä antaa kyllä varmaan olla. No, onko toi ratsusakki mitään? No, myös tää on otettu vaan muuta. Joo, mutta mä vaan katson hopulla voin ottaa sen vaan. Ei sitä vaikea kyllä edistyä. Jaa, toivottavasti on kaksi on mennä jonkin vielä. Ja torni B ei ole sattumia. Sitten laittaa naamon hankin puoliin. Niin olisiko O6. Vai tätä nyt välittää tuosta, mä voin paita suoraan näin. Joo, mennään haamon. Joo. Ja sitten sä menet kukulla sinne. Asa. Torni A1. Tiedä jotain. Kerrota vastasua. No tämmösiä mä sitten ehkä olen tyytyväinen joka tapauksessa kuitenkin. Mä en mitään sitä mille kiinni mennyt näistä puoleen. Otetaan muovan pois täältä. Jaa, taas oikein tien. Jos mietin, että tarvitaan sitä ratsua vaihtaa oikeastaan, tai sun vaihtaa tuohon. Mitä tuohon? Tää on vaan puolustusta. No, tämä menee kyllä vaikeaksi. Vaikeaksi menee tää.
eihän se uhkaa kuin rastu suorille ne ruudut tuolta. Tuolta on jotain muutakin. Mm-hmm. Niin joo, kyllä. Vaikka lähtee kuntoon. Tässä on sotilaat tasa. Eikä mulla täällä nyt huonompi ole. Ei, kyllä tää varmaan parempi sulle on. Joo, kyllä myönnetään. Mutta tosiaan se, mä en tiedä, että on päästä kunnostajan, että se on ollut tosi pahalla siitä. Ja niin tajunnut sitä, että tuossa lopussa niin se isä varmaan, mä kaipaan ihan kumilaan yrittää. Nähän näytti siltä ainakin. Aina sitä voi yrittää. Se pitää ottaa, missä on se hyvin. Luultavasti jää aina omittamista. Niin, kyllä. Mä menin ensin katsotaan sniperiavaukset, tiedätkö se? Mikä se on? Mä lähetän vähän matkaa sitten, niin mä menin ensin päätä suostaa sitä. En tiedä ollenkaan mitä se tarkoittaa. Ei, eiköhän se... Niin mä vaan... Se niinku vähän aiheutu, kun sä pelaat sitä ja jatkat sitä. Jaa, se on kunnostaa. Se on vaan reiliä tässä. Mä en oikein. Näin tiki sitten mä rastin sekoon. Jää pitää väli... Kiitty mennä. Ei, mistä se ei viisua. Ei, tässä on sun... Sitten on poikin täällä. Tähtäminen. Jaa. Tää on se Ehkä yksi, kun ei lähtee liikettiin tehtäkin, mutta onko